Pormestarin hyväksymä laki Kastlevillan alueella kielletyistä välineistä kattaa kaikki yli 13,8 senttimetriä pitkät teräesineet, keihäät. No mitäs Matias? Portilla on mies, joka sanoo olevansa Belmont. Mitä? Hänellä on Simo Belmontin miekka ja hän väittelee kersantti Hohpukkelin kanssa portilla. Nuijat ja myöskin terävät puukepit. Apua! Mitä? Jalat palaavat! Imperialistien kohtuuton verotus on kuitenkin ajanut kyläläisten moraalin alas, joten uskon, että voimme sopia asiasta. Jos teet muutaman palveluksen minulle, saat vastineeksi luvan asustaa kylässä. Mitä sanot? Attention, attention! Il est temps de payer les impôts. C'est votre devoir. Non, votre droit à payer des impôts. Kaivosmies Kallepäivää. Sinä olet ilmeisesti kylän uusi seppä. Luulin, että se on vain tarua, kunnes näin sen omin silmin. Se oli tavallinen päivä. Olimme purkamassa edellisviikon saalista. Mutta sitten se tapahtui.